Okei, siis moikka! Mä aloitan nyt tän niinku riparilla. Sitä on mun hevosen mukaan. Eli me yritetään järjestellä meidän vaatteet tonne kaappiin. Mä tehdäänkö kukaan muuta silleen, mut me tehdään tästä vähän aikaa, jos me rahaa niinku kotiin. Siinä meillä on ne ledit. Joo. Me yritetään virittää tänne. Ja voidaan siis tehdä sit room tour. Sitä on valmis. Järjestelty kaikki. Meillä on meidän yksi frendi kanssa tässä. Me mennään kohta sit myös välipalalle. Seuraavaksi viritetään meidän ledit. Tule kattoo. Ei hemmetti. Ledit siis tulee tähän. Eikö siis tänne kattoo? Tosi hienot oikeesti. Meidän kämppä on siis taas. Ei ehkä oteta. Tää on aika suotkusta, mut joo. No, ei ehkä oteta. Älä niin luja. Tää nyt siis välipalalle. Wow! Se on väriä. Oi. No minä ei saa. Ja siis me tehdään nyt siis sitä TikTokia. Helmi uusi tyyli on tossa. Näytäks mä ois ihan pojalla? Helmi uusi tyyli on tossa. Okei, me käytiin äsken just iltapalalla. Joo. Me äsken siis kopetuttiin tuolla ikkunassa. Niin, meidän kaveri on tässä yksin, kun se meni vähän aikaisemmin sinne. Kopetettiin äsken. Me ollaan crazy. Niin, ja siis meillä on se iltahartaus syö yhdessä mögissä. Mitä kaikki ihanat murut. Nähdään aamulla. Siis huomenta. Ja nyt on siis tiistai. Joo. Kävin taas aamulla. Joo. Siis meidän kaveri tuli just nyt aampala. Ja siis me nukuttiin yöllä sellainen. Me käytiin joskus 3 nukkuu. Meillä on ihan superhauskaa ilo. Sitten tuo meidän kaveri taas, niin se ei kyllä vissiin nukkunut, kun se ois valoleikit varmaan koko yössä. Ja me saatiin illalla myöskin pari huomautusta. Sitten me meluttiin vähän liikaa. Joo. Joo. Nyt on silleen vissiin puoli tuntia aikaa, sitten meidän mennä aamuhartaukseen. Joten nyt nopea vähän hiukset ja tälleen. Pleramintti. Meillä on ollut tässä aamulla 2 oppituntia. Ja sit meillä oli ruokailu. Me puhuttiin kaikesta niinku Jeesuksesta ja kaikesta. Meillä alkaa kohta uusi oppitunti, joka kestää sitten kans varmaan 2 tuntia. Täällä olisi kyllä niinku tuntuu, että täällä on sekoava. Eli siis mennään siis nyt testaan nyt semmoista peliä tohon. Meillä on vapaa-aikata siellä. Joo. 5 minuuttia. Joo. Oppitunti. Jeesus. Teillä on pihabilejä tässä. Mä otan siis meidän kaverin lahanat, koska se ei itse jaksa laittaa niitä. Niissä just sanottiin, että pitää laittaa. Joo. Äsken Jalla vähän tanssahteli, niin kävi tämmönen pikkukämmi, mutta ei saa haittaa. Siis meillä on täällä riparilla nyt tämmönen juttu, meidän pitää niinku lukea jossain yksi jossain nurkassa joku tonnen joku tämmönen rukoushetki tehdä itsekseen. Joo. Meikä on tässä ja Jalla on tuolla. Sitten meidän yksi toinen kaveri on tuolla. Joo. Okei. Nyt on siis tiistai-ilta jo. Ja on tavattu oikeesti ihan superis kaikkea kivaa ja on ollut kaikkea vähän. Joo. Ei mennä enemmän. Joo. Joo, siis meillä oli äsken sitä isosten pitävä sketsi-esityshommaa ja sitten oli kaikkia musiikkijuttuja. Ja siis sketsi-esitys oli tosi hauskaa, niin ne isot kulkee niin lusikat kädessä, niin niillä on niin naamiot päälle ja kaikkea tällaista. Joo, jne. Ja
Kaikki on vähän sellainen... Kaikki on vähän sekaisin täällä. Joo. Siis niinku... Siitä meillä on illasta vielä temppeli. Eli me lähdetään nyt temppeli-illalle ja meillä on hartaus siellä. Huomenna. Nyt on siis keskiviikkoa. Jee! Täällä on 28 astetta tänään ylää. Joo. Siis nyt ois niinku 2 tuntia meidän opetusta ohi. Joo, ja äsken käytiin syömässä ja... ja sit nyt seuraavaksi meillä on sit tulee sellainen random tyyppi tossa Joutsuna seurakunnat kertoo jotain random juttua meille. Siis meidän huone näyttää tällä hetkellä vaikka just nyt täältä. Täällä joo. Tuleeko tähän superhuuma? Me tehdään semmoista käpiona juttua, että kuka voittaa. Niin meidän tiimi siis niinku voitti. Siitä on happoa silmiin. Täällä on oikeesti ihan super lämmin ja me siis mennään tänään saunaan, mut joo, siis tuolla vedessä on sinilevää, eli me ei voida mennä uimaan. Siis me oltiin äsken siis syömässä, oli pinaattilettui, jee, oli hyvää. Oli hyvää. Ja nyt meidän huone on vielä lukossa, eikä me saada sitä auki. Joten me etetään nyt aikuisia täältä. Ja kohta me mennään koristelemaan kiviät, tällaista lattanneskiviä. Joo. Mennään nyt saunaan! On. Siis on. Se on ihan sikaa kuuma. Miten kuuma siellä? Oho! Popsi makraa! Hampoita asia vahvistaa. Joo, sit mä söin mun makraa ja oli ihan super hyvä, sit meillä on vähän niin hukkaa tässä. Tänään on siis torstai. Ja Leerin puoltuväliin. Joo, edetään Leerin puoltuväliin. Tosi nopeasti on mennyt aika. Totta. Päivät menee musta jotenkin tosi nopea. Mutta joo. Tänään on tosi lämmintä. Tänään on vielä 2 astetta, eli 29 astetta lämmintä. Jep. Joo, okei, me laitettiin tänään siis tällaiset vaatteet. Tällaiset pellähousut ja tällainen paita. Ihan leikit. Joo. Sama. Tää on ihana lämmin. Oikeesti super lämmin. Joo. Mennään päiväkahville. Ois ihanaa syödä tässä penkillä. Me syödään välipalaa pihalla siis. Ei taas piilajuppaa nyt. Me jäätä just kiinni. Joo no. Eiks tuolla? Juokse! Ei vielä. Vähän piirittää meidän. Tultiin just piiloleikeistä ja oli tosi kuuma. Ois se on niin kuuma kuin voi oikein alkaa. Joo. Mennään kohti syömään. Joo. Siis illalliselle. Meillä ei paitsi enää ole mitään juomistakaan. Meillä on juotu niin kaikki meidän juomat. Paitsi meillä on vielä nuo Red Bullit. Joo. Okei. Okay. Yeah. Okei, siis just uimasta. Oli ihan super lämmintä. Se oli tosi hauska. Okei, siis nyt on ilta. Kello on kohta 12. Mä oon herännyt niskalle. Me oltiin vaan ilmoittaa. Apua oikeesti. Että hyvää yötä siis. Nähdään huomisen aamuna. Ja meillä on ihan super kiva ilta, tosi crazy. Joo, me laitetaan tuokki pois. Okei, löystä. Täällä on halta ihmisten nimi. Helmi aikoo kirjoittaa meidänkin nimet tänne alas. Mä löysin ihan sikana ihmisten nimiä.
Kello on 1 vielä. Mitä? Mitä on perjantai? Lähdetään aamulla. Joo. Helmillä, niin mä muistan, tää on vähän varoitus, että täällä katto tuolla alle, täällä tulee verta korvasta. Meillä oli äsken 1 oppitunti. Joo, siis mun korva on korvikesti. Mä näin pesemään korvista. Minne sä oot menossa? Jeesustelee. Sitten se voisi olla semmonen niinku hauska. Rento. Nyt se oli just riisipalalta. Oli riisipiirakkaa. Äsken siis oli oppitunnella oli kaikki puhuttiin vähän. Joo, mitä? Okei, siis meillä oli äsken 2 oppituntia, siis me puhuttiin niinku parisuhteesta. Joo. Hän just tekee meidän ulkoläksyy. Siis isä meidän rukous pitää kertoa. Jep, mä muistan kyllä vähän siitä, mä hirveästi. Se on pakko suorittaa. Sitten on uskontunnustus, mitä me ei oo harjoiteltu yhtään. No on se superhyvä. Meikä kattoo meidän kesken. Maistuu niin pullavalta oikeesti niin hyvää makusta. Joo. Mä saan läpi sen ulkoläksyn. Me ei saatu Vanninkaan lainkaan. Jee! Hei! Joo, me ollaan nyt leffahetki. Tuolla. Wow! Tää on niin upea auringonlasku. Okei, siis nyt ollaan siis perjantai-illassa. Kostana on perjantai-illan. Me vähän peräsin, me katsottiin leffaa tossa äsken ja tälleen. Ja meillä oli vielä se iltatemppeli, mikä oli tosi ihanaa. Ja sitten meillä oli, mitä me muut miettiin? Lipun lasku oli. Tuli niin auringonlasku ja kaikkea. Ois enää huominen päivä. Musta on... Okei, mut siis hyviä öitä kaikki. Eitä! Huomenna! Nyt on. Mikä päivä tänään on? Lauantai. Siis meidän viikko kokonainen päivä. Ilmassa niin kuin puhuttiin, sinussa on valo, sinussa on yö, sinulla on sitkeä sydän, joka lyö. Ja me tehdään siis semmoista, kaikki tekee omat kirjat vissiin tänne. Joo. Kertoo jotakin. Niin. Sillä kokeen tekemistä. Meillä on se joku koe nyt tuolla. Meillä mennään viersivarttiin. Kohta. Okei, siis kello on nyt jotain 6:30 jo, ja me lähdetään kohta saunaan siis. Joo, ja me otin siis äsken, me syötiin äsken, oli pizza, oli ihan superhyvää. Niin, oli ihan sika hyvää pizzaa, ja taas. Meillä oli jotain, mitä me tehtiin edes? Siis meillä on rukousjuttuja, ja siis meillä oli meillä oli se QE myös, me tehtiin siis sellainen QE, me päästään riparissa läpi. Joo, ja on myös niinku siivottua täällä, koska täällä oli niin sotus tänään. Ja sitten me mennään varmaan saunaan ja niitä jälkeen pelaa futista pihalle ehkä. Joo. Me tultiin just äsken kun saunasta. Oli tosi ihanaa. Lämmintä ja nyt me joo, kuunnellaan musiikkia. Niin missä? Come on right to the dance floor. I wanna swing the day on, and everybody's moving. So come on, keep on grooving. So if you want to
move your body and your soul. So you can use the DJ, he takes you in control. So step into the beat now, that beat that makes you move. The movement gives you power, the power to the groove. Meillä alkaa kohta vika iltaohjelma. Jee, oikeesti Ne on ollut niin kivoja oikeesti. No oikeesti ihan kaikista kivan mitä verran. Joten nyt on vika. Joo. Okei, siis nyt on siis. Kello on. Onks kello jo? Onks tänään Nyt on siis jo sunnuntai. Niin. Ja siis no, me käydään nyt kun nukkuu, että on vielä sillä niinku lauantai-yö. Joo. Meillä on niin ihana ilta. Joo. Ja vaan Kohta kaikkea hauska juttuja. Joo. ja ei niistä enemmän siis, joo. Mut ei tää. Joo. Huomenta. Nyt on siis sunnuntai ja meidän loppuu siis tää leiri nyt tänään. Meillä on ihan kertaa aamupala. Täällä on oikeesti tosi hyvä aamupala. Noitiin mangurahaa. Ja niin leiviä ja kaikkea. Jee. Meillä on tänään sitten siivoilu ja makkailu. Okei siis. Me ruvetaan siis nyt siivoa niinku siis Meillä on ihan super iso kaos täällä. Näytään sit me ollaan siivet miltä näyttää. Joo. Joo, meillä on 45 minuuttia aikaa. Joo. Tässä on siis meidän kamat. Meillä on ihan sikana vielä. Sitten On huone vähän siistempiä. joo. Mutta lattia edelleen aika tämmönen tahmana. Ja pöytä. Joo. Kello olikin nyt tasan 12 ja meidän leiri laddu. Ja siis tässä on nyt meidän niinku riippi. My week. Ja siis meillä on ihan superkivaa ja niinku näin. Se jää kyllä, että me ikin muistan ne hetki siitä ympäristä. Joo, mut siis me ollaan lopettaa tätä videossa. Ei oo niin mitään kuvaamista enää. Niin. Hirveästi mitään. Tänään me ei oikeastaan tehdä yhtään mitään. Mennään meidän frendin kanssa uimasta ilon. Joo. Siis joo. Mut siis niinku peukuttakaa meidän riippileiristä. Tykkää siitä. Meillä on niinku hauskaa. Toivottavasti muistakaa niinku... Mitä? Muistakaa. Joo. Okei, mut siis. Moikka!